musta paita, huivi, sit kengät. Näytä sun kengät vielä. Kerro mitä sulla on päällä. Suomeksi. Hame, paita. Joo, sormukset. Joo, paljonko sä maksat? Kengät, housut, hame, villapaita, varastettu saa riinikaapista, ja paita ja huivi. Ja silmälassi. Tähän mesatit? Ja. Tähän mesatit? Ei oo tähän. Mikä tän nimi oli? I don't actually know, mutta tässä on toinenkin. Passu, mä ajattelin kysyä tältä, jos sä haluisit tällaisen. Tää on cappuccino la ladera. Mikä se oli? Cappuccino? Joo. Oh my god, kattokaa. Ai jaa. Hello, me ollaan nyt meidän hytissä. Kello on 12. Mä kävin just suihkus. I'm feeling fresh, I'm feeling beautiful, I'm feeling cute. Mä teen mun skincare nyt ja mä ajattelin näyttää teille, että mitä mun skincarein kuuluu. Mä olin jättänyt tän vessaan, mutta siis mä pesin jo mun kasvot, kun mä kävin suihkus. Niin tää oli sieltä Kicks, kun Turussa avattiin, niin mä olin siellä. Tässä on tää mun Dark Spot Correcting Glow Serum ja tää on Asics, I think. Tää on tää Beauty of Joseon sunscreen. Tää on mun kolmas. Tää on mun lemppari oikeesti. I love this. Tää on mun Woos, koska tääkin me saatiin sieltä Kiksiltä, mutta mä en oo käyttänyt sitä. Niin tällainen. Mä en pystynyt kuvaan niinku 3 viikkoon. Mä olisin kuvannut teille niinku loman alussakin. Mutta mä en pystynyt, koska tää puhelin, mikä mulla on nyt, twiikkaa tosi paljon. Like, tää on iPhone 13 Pro Max. Ja tää alkoi antaa mulle sähköiskuja. Se on mun puhelin Why. Se antaa mulle sähköiskuja. Like, what's happening? I don't know. Sitten tästä loppuu tää akku tosi nopee. Mitä mut niin. Ja sit se kamera ei toiminut. Siis tää takakamera ei toiminut yhtään. Mut sit yhtäkkiä se alkoi toimia. Sit mulla on tää. Tää on tosi hyvä. I like this. Niin tänään. Tai sitten sitä, koska kello on jo 12. Niin me herätään huomenna 5. Sitten me lähdetään. Me mennään eka mun äidin kaverin luo. Ja me ollaan siellä siihen saakka, kun noi kaupat aukeaa, koska me ollaan Ruotsissa 6. Niin joo. Mä just heräsin, mä kävin vessassa. Harjasin hampaat ja kello on nyt 5:58. Mä en actually tiedä, koska tää laiva on Ruotsissa, koska mä luulin, että tää tulee olemaan 6, mut kello on 2 minuutin päästä 6. Siis me ollaan menossa Mall of Scandinavia tai jotain. Tää ei kyllä näytä yhtään siltä, että täällä olisi mikään kauppakeskus lähellä. Kattokaa missä me ollaan. Tää ei näytä yhtään siltä, että täällä olisi kauppakeskus. Guys, kattokaa mitä mä löysin. Mä löysin Snorlax. I love Snorlax oikeesti. Kattokaa miten iso se on. Täällä on myös Eevee, guys. Kattokaa miten iso se on. Me tultiin nyt syömään, niin me otetaan meidän ruokaa. Mä ja Sabri otettiin 2 kana-ateriaa. Me ollaan takas meidän hytissä. Tää on toinen laiva. Mikä tää laiva oli? Mikä tää nimi oli? Oliko se Grace? Ei, Grace? Glory. Tää on Glory, koska we are glorious. Tänään 3 tyyppiä aikoo nakkia samassa sängyssä. Ketä? Minä, Sitä oli hosiko hyvä äiti ja Munkin on varma. Me mennään kohta. Mä menen vielä kauppoihin.
Joo. Haluatteko te näyttää mitä te ostitte? Mä en ite löytänyt ainakaan mitään. Sä voit näyttää noin housut. Mä ostin Huda Beauty. Mä oon halunnut niin pitkään tätä. Easy Bake Setting Spray. So excited kokeilla siis. I love Huda. Mä oon oikeesti tosi iso Huda fani. Mä ostin, mä ostin eilen. Se osti tällaiset housut. Nää on mun mielestä tosi söpöt. Ne on vähän pitkät sille, ne on kivat. Mut mä en ite löytänyt mitään kaupoista. Mut I think mä maybe löydän tänään jotain kaupoista. Sä sanoit, että jos sä et löydä Ruotsissa jotain, niin sä et ostaa. Niin mä ostan täältä. Niin muuten! No, who said that? Okay guys, mä löysin 2 juttua ja mä oon niin excited to show. Löysin tää. Tää on tää Kylie Cosmetics. Tää on tää lipstick. Se on tän värinen. Se on tällainen tosi nude, koska mä haluan sellaiset nude-huulet. Ja sitten tää on Police. Tää on tää... Yes, Police. Onks tää niinku sen nimi? I don't know. Mut tää Good Vibes, I guess. Let me unbox this with you. Tää tuoksui niin hyvältä. Mä olin ostamassa sen Ariana Grande jutun, mut sit tää tuoksui mun mielestä vähän paremmalta kuin se, minkä mä halusin. Niin. Sit otin tän. Miten söpö tää on. This is like so cute. Haluatko näyttää mitä sä ostit? Mä ostin tämmöset mini-oreot. Yeah, you have to show them like this. Sitten tämmönen. Tollanen. Sitten milk chocolate. Sitten Sit sä ostit soft toffee. soft toffee, tää dumle. Tää on... Guys, let me try this. This. Tää on shade 613. Tää on mitä mä tavallisesti nykyään käytän. Tää on Anastasian tämä väri Dusty Rose. Se on hyvä. Mut se ei ollut nude enough for me. Okay. Katsotaan nytten. Mä luulin, että toi on blush. Oh my god. Tää on täydellinen. Oh my god. Wait, mä tarvin enemmän. Se on nyt tässä vähän. Joo, mä tarvin tätä nyt laineriin. Tää on täydellinen. Tää on niin söpä, I love it. This. Mä olin ottamassa sellaisen toisen värin, joka oli vähän sellainen punertavampi. I feel like sillä oli more sellainen pinky undertone. Mut se kans oli sellainen vähän nude. Mut se oli vähän tummempi. Niin mä ajattelin, että jos mä pistän niinku yksi täällä, then this is perfect. Nää 2. I love them. Mä oon niin excited to use them. Kiitos kun sä katsoit mun videon. Love you so much.